Hyvää huomenta. Pörsseissä raju höykytys on jatkunut korkojen nousun runnellessa osakkeita. Tukholman pörssissä nähtiin eilen NS Flash Crash, eli salamaromahdus, joka levisi myös Helsingin pörssiin ja muualle Eurooppaan. Aamulla suurten yhtiöiden osakkeet olivat jopa 10% vapaa pudotuksessa. Romahdus korjaantui kuitenkin muutamissa minuuteissa. Syy selvisi myöhemmin päivällä, nimittäin Citibankin treidajalla Lontoossa oli mennyt myynnin tekeminen vihkoon. Liekö ollut näppäilyvirhe? Myynti laitaileisi kerralla niin paljon tavaraa, että osakekurssit taipuvat paineen alla. Kauppoja ei peruta ja jollakin taitaa olla Lontoossa tänään töissä pieni kehityskeskustelu. Viime vuosien kuuluisin vastaava tapaus lienee 2010 vuoden salaman romahdus, mikä romautti suurten yhtiöiden kursseja melkein nollaan asti hetkellisesti Yhdysvalloissa. Näitä siis sattuu, mutta onneksi harvoin. Keskiviikkona Fedin korkokokous, jolta odotetaan 0,5% koronnostoa kertaheitolla. Markkina odottaa ohjauskoron kelluvan 3% ensi vuoden alkuun mennessä, joten raha alkaa nyt todenteolla maksamaan. Fedin koronnostot aiheuttavat painetta muillekin keskuspankeille nostella korkoja, mikäli ne eivät halua omien valuuttojensa kohtuuttomasti heikkenevän. Yhdysvaltain 10-vuotisen velkakirjan korko kävi eilen jo 3%. Vain muutamia kertoja korko on käynyt tällä tasolla finanssikriisin jälkeen. 2010-luvun jälkeinen keskiarvo on päälle pari pinnaa. Sijoittajat ovat tällä hetkellä fiksoituneet riehuvan inflaationa korkojen nousuun, jotka runnovat osakkeita kuten shakkinyrkkeilyssä se heikommin shakkia osaava lihaköntti runnoo kehässä kaverin, joka voittaisi matsin shakkilaudalla. J.P. Morganin kvanttistrategit kuitenkin huomauttavat, että todellinen murhe saattaa olla tulokset. Globaali tulosennusteiden reivaamista mittaava indeksi on kääntynyt pakkaselle. Se tarkoittaa, että analyytikot keskimäärin laskevat tulosodotuksia. Huominen ei olekaan niin ruusuinen, mitä aiemmin uskottiin. Viime vuosina sijoittajat tottuivat, että yhtiöiden tulosennusteita korjattiin jatkuvasti ylöspäin, mikä osaltaan ruokki tietysti kurssinousua. Osakkeet kun tuppaavat seuraamaan tuloksia. Esimerkiksi SP500-indeksi on noussut noin 8% ja tulokset noin 7% vuodessa viimeisen 40 vuoden ajan. Kuten kuvaajasta näette, tulosennusteiden leikkautuminen on tavallaan normi, sillä analyytikot ovat kroonisesti liian optimistisia tulevaisuuden suhteen. Tämä on sinänsä loogista, sillä myös yhtiöt ovat optimistisia ja vaikeudet tulevat usein molemmille yllätyksenä. On mielenkiintoista seurata, syveneekö leikkaukset nopeasti, mikä olisi osakkeille toki ongelmallista. Kvanttien mukaan tämä kehitys voi indikoida pian inflaation ja korkojen nousun taittumista. Inflaation kieltämättä on vaikea jatkaa nykyistä vauhtia, koska vertailukausihan käy yhä vaikeammaksi. Mikäli inflaatio, korot sekä tuloskasvu yleisesti taittuisi, olisi jälleen laatu- ja kasvuyhtiöt vahvimpia kortteja pörssissä, ne kun pystyvät yleensä lutviimaan eteenpäin myös vaikeammassa ympäristössä. Aika näyttää, osuuko kvanttien uumoilut oikeaan. Eilen julkaistussa ISM:n ostopäällikköindeksin luvuissa Yhdysvalloissa oli muuten pientä vihjettä ainakin teollisuuden hintojen nousun rauhoittumisesta. Pienetkin vihjeet hintojen nousun taittumisesta on tässä tilanteessa enemmän kuin tervetulleita. Ruoan hinta nousee maailmalla nopeasti, tuoden nälkää ja epävakautta yhteiskuntiin. Lannoitteiden hinnat ovat menneet katosta läpi ja maanviljelijät ympäri maailmaa joutuvat viljelemään lannoitteissa säästellen, niiden lokaali tuotanto kun ei välttämättä riitä. Tällä arvioidaan olevan merkittävä vaikutus satojen määrään ja laatuun. YK-ruoan hintaindeksi on noussut korkeammalle tasolle koskaan. Tällä on erityisesti vaikutusta köyhemmissä kehittyvissä talouksissa, jossa ruoan osuus kotitalouksien kokonaismenoista on tietysti suurempi. Viime hintapiikissä näimme useita vallankumouksia ja vallanvaihdoksia muun muassa arabimaissa 2010-luvun alussa. Jos sijoitat kehittyviin maihin, on hyvä tiedostaa tämä parhaillaan pelloilla kehkeytyvä kriisi. Ikään kuin tämä vuosi ei olisi jo nyt melko levoton, mutta näillä näkymin sitä on tulossa vieläkin levottomampi. Suomalaisilla elintarvikkaiseen menee keskimäärin alle 15% kuukausimenoista, paitsi jos te käytte supermarketeissa, joten kriisi ei tietenkään vauraampaan maahan iske samalla tavalla, mutta myös meidän ruokamenot voivat paisua suuresti pitkäksikin aikaa. Puhutaan tällä videolla logistiikka- ja tuotantohaasteita, jotka uhkaavat levitä maailmalla käsiin, pilaten samalla useiden pörssiyhtiöiden tulokset. Sitten vilkaistaan, minkälainen karhumarkkina repii osakekursseja pinnan alle. En suosittele herkälle katsojalle. Myös sijoittajasentimentti on kosahtanut, mikä voi herättää ajatuksia kontra- ja henkisissä sijoittajissa. Tällä viikolla toinen vartti ilmestyy tuloskausi kiireiden takia poikkeuksellisesti jälleen perjantaina. Muista laittaa peukkoa ylös ja kommentoida, jos opit videosta jotain uutta ja viihdyit. Puhutaan vähän logistiikkaongelmista, jotka ainakin lyhyellä välillä uhkaavat heittää aika paljonkin kapuloita, etenkin teollisuusyhtiöiden rattaisiin. Ne koskevat myös suomalaisia pörssiyhtiöitä. Pari vuotta jatkuneilla tuotantoketjujen haasteilla ei enää loppua ja toimituskyvyn turvaaminen menee kaiken edelle, mikä rassaa kannattavuutta. Kiinan koronasulut ovat levittämässä kevään 2020 toisintoa ympäri maailmaa.
Laivarahdin saapumisaika Aasiasta Eurooppaan tai Yhdysvaltoihin on yli tuplannut koronakriisin aikana, eikä helpotusta ole näköpiirissä. Kiinan rooli maailman tehtaana ja samaaikaisena koronapesäkkeenä yhtä aikaa on ongelmallinen. Yhtiöt Teslasta saksalaisiin konepajoihin yrittävät sopeutua tilanteeseen. Blumman mukaan esimerkiksi 46% saksalaisyhtiöistä saa merkittävää tuotantoa Kiinasta. Kiinasta julkaistiin viikonloppuna tuoreita ostopäällikköindeksejä, jotka ei yllättävästi kertovat talouden sukeltavan koronakriisin takia. Tuotanto-ongelmat kärjistyvät. Mielenkiintoisesti myös uudet tilaukset laskivat, mikä voi olla merkki maailman kysynnän pehmentymisestä tai sitten Kiinasta tilaamista vältellään koronapolitiikan takia. Moody'sin analytiikan mukaan sekä Yhdysvalloissa että Kiinassa tuotantoketjujen stressitaso kasvaa jälleen vauhdilla, ja ne ovat edelleen pingottuneempia kuin ennen koronakriisiä. Myös maailmankauppaa vahvasti nojaava Eurooppa kärsii. Eurooppalaissatamissa konttien hengailuaika satamissa on venynyt kuin teineillä kauppakeskuksessa. Vienti- ja tuontifirmoille tämä on kiusallista, kun tavara ei kulje ja liikevaihto tai omaisuus jää kirjaimellisesti jumiin satamiin odottamaan matkaansa. Suomalainen röntgenkuvantavislaitteeseen komponentteja valmistava ja kehittävä yhtiö Detection Technologiesin toimari sanoi Inderesin haastattelussa hyvin, että inflatorisessa tilanteessa lyhyt tilauskanta on hyvä asia, kun voi vierittää paisuvia hintoja eteenpäin asiakkaille. Toisaalta ostopuolella tilauskannan on hyvä olla pitkä saatavuuden turvaamiseksi ja hintojen lukittuessa alemmalle tasolle. Kustannuspaine on silti kovaa ja meidän analyytikko Juha Kiinnonen laskikin ensi vuoden kannattavuusennustetta yhtiölle. Tämä nyt siis vain yhtenä esimerkkinä, mutta DT:n tilanne pätee varmasti monen muunkin firman tämän hetken tilanteeseen. Euroopassa lisämurheena on myös mahdollinen banaaniroistokleptokratia-valtio Venäjältä tulevan energian katkeaminen. Raskaampi teollisuus ja Euroopan talouskasvu on äkkiä pulassa, jos energiaa ei riitäkään. Venäjän energiatoimitusten loppuminen olisi toki pieni hintalappu vapaudesta ja Ukrainan tukemisesta, pitää huomautella. Peräti kolmannes Euroopan kaasusta tulee tuolta idästä. Jos toimitukset katkeaa, on Euroopalla nopea ja kallis sopeutumisen paikka edessä. Totta kai lopulta maailma sopeutuu näihin haasteisiin tavalla tai toisella. Osakkeet ovat osuuksia oikeiden yhtiöiden tulevaisuuden kassavirroista. Muutamakaan vuosi vaikeampia aikoja ei pilaa 10 vuosien kassavirtoja. Jossain vaiheessa varastot on täynnä tai tuotanto on siirretty lähemmäksi loppumarkkinoita. Ja kontit liikkuu kuin Andrei Koivumäen neliöt. Mutta ainakin lyhyellä välillä ongelmat etenkin teollisuusfirmoille jatkuvat tai jopa kärjistyvät, mikä tuo kaikenlaista harmia myös sijoittajalle. Suurista osakeindekseistä Nasdaq on virallisesti karhumarkkinassa, mutta pinnan alla jälki on vielä rumempaa kuin piilossa muhiva rasvamaksa konsanaan. Melkein puolet indeksin noin 3500 jäsenestä on laskenut huipuista 50%. Viidennes osakkeista on menettäneet 75% arvostaan. Nämä ei ole vielä finanssikriisin tai teknokuplan puhkeamisen veroisia tasoja, mutta ei tämä tilasto jätä epäselväksi, kuinka paljon kylmää vettä sijoittajan niskaan satanut viime aikoina. Viime perjantaina nähtiin pörssissä oikea teekkarin vappuoksennus. Isoista teknoista Amazon laski melkein 15% sijoittajan pettyessä tulokseen ja näkymiin. Yhtiön markkina-arvosta pyhittiin kerralla $200 miljardia. Osakkeen yli 30% lasku huipuistaan yhtä raju kuin vuonna 2018 talouden hidastuessa Fedin kiristäessä rahapolitiikkaansa. Pörssilasku on siis todellakin temmannut mukaansa myös megateknot, jotka sinnittelivät melko pitkään. Tämä näkyy myös sijoittajan tunnelmissa. Mikään ei muuta sentimenttiä kuin osakkeen hinta, kuten sanotaan. Amerikkalaisten yksityissijoittajan tuntemuksia keräävä AAI-sentimenttikysely sai historiansa yhden suurimmista karhulukemista tuoreimmassa kyselyssä. Peräti 59% vastasi uskovansa osakkeiden laskuun seuraavan 6 kuukauden aikana. Olen usein käsitellyt näillä videoilla sentimenttiä ja todennut, että äärimmäisen pessimismin kontraaminen voi joskus kannattaa, mutta on myös monia kertoja, milloin sentimentti on ihan oikein ollut karhuinen ja pörssihän on sukeltanut rutkasti lisää. Esimerkiksi finanssikriisin alussa sentimentti synkistyi nopeasti ihan oikein ja pohjat nähtiin paljon myöhemmin. Toisaalta 90-luvun alussa ja teknokuplan jälkeisen karhumarkkinan pohjissa näillä pelkotasoilla osakkeiden osto olisi ollut hyvinkin kannattavaa. Kontra- henkiselle sijoittajalle tämä herättää varmasti paljon ajatuksia yhtä kaikki. Myös härkiä eli kurssien nousuuskovia sijoittajia on lähes ennätys vähän, eivätkä tällaiset tasot ole olleet hassumpia ostopaikkoja sinänsä, mutta välillä olisi tullut toki myös isoja huteja. Kannattaa ottaa siis nämä aina suolan kanssa, jos huomioitte sentimenttiä yhtään osakkeiden osto- ja myyntipäätöksissä. Sijoittajat näyttävät myös tekevän, mitä kyselyihin vastaavat. Globaalisti osakerahastoista rahavirrat ovat kääntyneet toiseen suuntaan, jos katsotaan 3 viikon rullaavaa keskiarvoa. Sijoittajat juoksevat uloskäynnille. Näin kävi viimeksi koronakriisissä 2020.
Sen jälkeinen rahan virtaus osakkeisiin on ollutkin poikkeuksellisen vahvaa. Käytännössähän osakkeiden hinta määräytyy kysynnän ja tarjonnan perusteella, vaikka osto- ja myyntipäätöksiä intellektualisoidaan kaiken maailman fundamenttia teknisillä analyyseillä. Jos kansa pakenee suuremmin pörssistä, jatkuu paine osakkeissa. Inderes.fistä löytyy tänään muun muassa Fodelian tuloskommentteja sekä oma SP:n että Keskon yhtiön raportteja. Sillä Marianen Makrossa käsiteltiin jälleen kerran Italian velkataakkaa ja sen aiheuttamia riskejä Euroopalle, ja ehkä nyt taas korot nousee. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.